arvoisa risteilykansa, astukaa laivaan, olkaa hyvä. Tästä maasta syntyy paljon asioita, joista voi olla ylpeä. Kotimaista, tästä maasta. I think it's really important to educate about the menopause. We still have gold. It's actually a start, it's not an end. Out of all of the symptoms, skin is one that you don't have to worry about if you find the right routine. Neovadial, number one skincare for menopause in Europe. Vichy, saatavilla apteekeista. Lempi. Nyt myös tuorejuustoina. Kohta täällä, pian poissa. Hullut päivät Stockmann tavarataloissa ja hullutpäivät.com. Pistyt, mitä enemmän hymy, sitä enemmän hyvyyt. Luot sitoja välille ja välimme syvyyt. Sun hymyn nää sun murien takaa, sulla on hymy vaikka mullekin jakaa. Aina hymy sillä ystää. Maista raikas uutuus, jossa maku kestää. Jenkki Fresh Deep Mint. Tarjoa kaverille kans. Jenkki, anna hymysi loistaa. Hei, hallilla sais nakkimukin. Mut niin saa kotonakin. Mitäs? Nyt on nätti. Wilhelm uutuusnakki kaikilla mausteilla. Ja paljolla lihalla. Oletko valmis boost.comin pika-aleen? Saat 25% lisäalennusta tuhansista sesongin parhaista uutuuksista. Club Boostin jäsenenä pääset boost.comin pika-aleen ennen muita. Juti tässä, moro. Mä käytän Oikotien sovellutusta, kun mä haluan ekana tietää, kun uusi kämppä tulee myyntiin. Se on siinä. Se on moro. Sano vielä se loppulause. Oikotien, uuteen kotiin vie. Kiitos. Me merestä nostamme, maasta poimimme ja omin käsin teemme. Niin myös herkullisimpia hetkiä varten syntyy tuoreesta voista ja rypsiöljystä valmistettu merisuolasta makunsa saanut uutuus. Valio Oivariini merisuola. Tässä oli playereitten toinen kierros ja 5-3 alivoima. Eka jätkä rikko mailansa, toinen jätkä rikko mailansa. Sitten rupesi tulemaan laukauksia laukauksen jälkeen. Mutta sai räpsän eteen. Selvittiin. Mä olen Vesa Toskala. Tiedän, että kahden miehen alivoimusta voi selvitä yhdellä mailalla. Kokoa juuri sinulle sopiva ostoskori K-ruoka verkkokaupassa. Tilaa ostokset kotiovelle tai nouda valmiina K-kaupalta. K-ruoka verkkokauppa. Tää biisi saa vähän uutta energiaa. Ja törkeen kova. Aivan upeat. Ollaan sit hautajaisissa tai häissä keikalla, niin kyllä siinä on aina ollut bileet lopussa. Siis me on rakastu. Ei sitä voi oikein niin kuin sanoa silleen pukea. Vain elämää. Perjantaisin 8:00 ja Ruudussa. Arvoisa risteilykansa, astukaa laivaan, olkaa hyvä.